Joo, pitää tältä päivältä pelit katkaista, pelit seis. Mitä nukuin tuossa itekin, isä nukkuu kanssa vähän aikaa. Ja sitä minä soitin Juvankoskelle, soitti, onko siellä, olisiko vastaanotto, olisi koronatestin käynyt tekemässä. Eihän sillä ole. Tässä on Kuopin jo rullata jo satoja kilometriä. Mitä tulee siitä? Ei sitä pois tästä. Olko, en minä enää jaksa itsekään tätä tehdä. Ne karkot tästä. Minnekin. Helvetti. Äsetiällä ei niin vaan pääse. Helvetti mennyt jalasalta lähti. Tää yrittää tää huomenna kahtoi, että kaupasta löytäisi ton koronatestin. Oisko siellä kaupassa noita? Ei se välttämättä kesällä koronaakaan oo. Ei tuolla kuumetta, oli 37, vähän alle itse asiassa just mitattiin. Itellä rupeaa luistelemaan lonkkaan tuossa. Täytti vaikka itselläkin. Jokin tosiaankin niin vetämätön olo oli. Tänään aamuna jo tuntui jo. Pakko oli syönin päälle tuossa ruveta nukkumaan. Ei tule mitään. Niin paljon väsytti. Reiskat nyt vähän aikaa. Tässä tuohon Primeran. Tuohon pieni jokki laittoi se vettä rakarpeen sataamaan kohta. Ja nyt on tuo akkusaha vielä tuolla pihaa. Saha tuonne kaavetin kohdalle. Tallis. Katso Primeran. Helvetin siihen laittaisi muovin tuohon. Ja tuolla nyt tuossa ei oikein, eihän nyt tuo herra ei. Täältä muovia. Muovin rutaalle. Ei kyllä itsekään ei oo. Ei sitä kyllä ihan virkeen millään kyllä oo. Eilen oli jo niin semmoista tervajuontia, että tuo tekee. Vielä enempi nyt. Se on vaan siinä kintalla nyt. Kuollokko vai eikö tää siinäpä kysymys. Tämä se saattaisi siihen riitti. Tuolla on 200 kilometriä. Miltä se tuu? Musta pyrittää. No menen nyt, äläkä jalalle tule takaisin. Pörkele. No on jumala tuokki. Ei aina oo. Vähän tuonnekin tuntuu, vaikka ei ole juuri mitään tehnyt, niin hiki nousuu pinta. Tai ihan ei ole kuomannessa. Maanantaina pitää huominen ottaa tuota. No pitäisi jostain ehtiä se koronatesti. Ja Vintrixiä, niin tuota. Isälle, niin. Huomenna yrittää levon kannalta ottaa. Voipa se itellä tekee tuo. Tuo työuupumuskin tuntuu just, että se palloo sitten. Tekee työuupumus, tekee näyttävän paluun aina hyvin nopeasti aina. Huomaa aina, että tulee se sama tunne aina semmoinen voimattomuus.
väsyttää, sit tuntuu, että lähtee jalat alta. Semmosta se on. Pitää panna pelit seis täältä päältä. Huomennessa on turhapa, sitä on väkisin. Että jos väkisin ruppee tuossakin tekemään, siinä tullaan sitten väsyneenä, niin se tullaan onnettomuuksia terään. Terävehkeihin tuohon kannehen kanssa. Tosiaankin maanantaina pitäisi poliisiin, poliisiasemalla käydä tämmönen sen henkilökortin. Talvella otin sen kuvaan. Niin nyt vasta sen ajan. Niin pitäisi se käydä maanantaina. Kaikki tässä yhtä aikaa. Tuosta itse nyt tulisi mikään tuo sairaan täti. Sitten tuon Nissanin peittetys. Vähän on vinossa kuva, ei voi mitään. Tartun kyllä johonkin kiinni, etkä osso mitään. Paskorun. Paska. Irtatko sä tietysti? Totta kai ei mitään. Sun mui. Oikeeta pitää. Se. Kyrpä se on. Reijältä ompi kyrpä. Vai sinne nyt niin paljon vettä.
Tiu. Nyt pitää käydä. No purano on tuolla apteekki. Tai käsiapteekki on tuolla vaunussa. Otin sille, jos rupeaa tuota skulaa hommat, niin sopi. Otto. Lääkettä. Tuossa on purana. Ottaa sitä. Joo. Katoutta.